Se on morjesta. Ja nyt olisi tällainen peli kuin Stray, en tiedä miten se nyt sit lausutaankaan. Heti alkuun täytyy sanoa, että pahoittelen äänestä ja mahdollisesta niiskutuksesta ja yskimisestä. Flunssa painaa päälle. Mutta tästä pelistä mä en itse tiedä yhtään mitään, paitsi että tässä ollaan kissa. Ja tää on jonkinnäköinen seikkailupeli. Joten mennään katsomaan. Ei tosissaan ole itellä niin kuin pienintäkään käsitystä. Ihan pikkasen on traileria nähnyt, missä pompitaan vaan jossain kaduilla. Muuten en kyllä tiedä. Useampikin kissa, saadaankohan me valita, mikä kissa me ollaan vai ollaanko me? Ei, me ollaan ilmeisesti tää sun. Joo. Ei ihan kauheasti ainakaan. Mistä sitä hyppää sitten? Täällä jossain kontrollit. No, tonne voi tiputtautua. Nää kaikki käydä nyt tässä. Ei mitään reittiä, eikä täältä se tonne mukaan osaa hypätä. Menee muuten hyvin, kun jumittaa jo ensimmäisessä. Pääseekö tänne jostain täältä sit hyppää? Miksi ei täällä tässä tasamaalla suostu hyppäämään? Ajaa, mun piti nukkua. Varmaan odotetaan, että sade loppuu.
Okei, nyt he lähti liikenteeseen. Mä olisin halunnut kyllä itse tulla tuolta alas. Olis tässä niinku eri kissoja aina välillä. Kyllä hienonäköiset niin kuin nämä maisemat tässä. Ja itse on niin kuin kiva, että ollaan joku kissa tai jotenkin niin kuin, tässä on jotain erilaista. Ilmeisesti oo sit mitään. Me tiedä yhtään, että onko täällä jotain keräiltävää tai jotain. Raffat on mun mielestä hyvän näköiset. Kontrollit toimii hyvin. Mä jotenkin jostain esittelystä ymmärsin, että jotain robotteja tai jotain, jossa tää ei olisi mikään niinku ihmisten maailma välttämättä. Ai, kohta käy huonosti. Sinne menee meidän kaveri. Vai oltiinko se me? Tällaisella sylmästi ilmeisesti jouduttiin tänne toiseen maailmaan. Älä juo siitä. Yritetään selviytyä siellä ja täällä maailmassa.
kaupunki. Semmosia rottia sit siellä. Pitäisikö tosta päästä niinku... Pitäis mun toinen jollain sammuttaa ensin? Mikäs näitte idean, että miksi näitä tiputetaan? Oh, nyt alkoi oikein kunnon pätkin. Mihin tässä nyt niinku pitäis niinku mennä? Siis sä kiinnisittyy tota mattoa. Ja levissiin on niinku tällä juomisella esimerkiksi mitä vaikutus minkään kannalta. Ei tässä ole mitään semmoista. Olisi kai niinku tiedä, että onko noista joku semmosia tavallaan pahiksi tai... Wow, siinä on... Siinä on nyt ensimmäinen robotti sitten.
aika niinku suoraviivainen on ollut tähän mennessä. Okei, sinne päin me ei varmaan voida mennä. Kun se eka tuli, niin ei siinä paljon pystynyt niinku tekemään. Nyt ei selvi millään. Wow. Uhuh. Oliko kirppuja rotista? Selkeästi niinku vielä tutoriaalitapasta on, kun opetellaan tyyli juoksemaan ja tolleen. Mutta todistettu, että kyllä tässä kuollakin voi. Toi niinku näyttää jotain reittiä vissiin mulle mihin. Tässä on ihan hienoja tällaisia niinku ongelmanratkaisu näitä ideoita. Kamerat seuraamaan koko ajan. Ei hyvä. Ei hyvä. T-
oikein jännä, miten tää niinku pyörii tosi hyvin ja sit tulee tollasia muutamia kohtia, kun tää alkaa niinku nykimään ihan tosissaan. Tosi tavallaan suora viivasta on, ettei tässä niinku tavallaan vaihtoehtoisia reittejä juurikaan oo. Need help. Kissa näppiksellä. Datakorru. Okei. Hauska. Okei, sit saatiin 4 tarvitaan. Miksu kissa ei siinä. Saadaan tämmösiä salasia ovia auki kissana. Se ihan jees. Saadaanko me tosta joku robottikaveri? Mihin tää viedään? Mikä tää edes on?
Ei. Kaveri tästä meille tulee aika. Näin pikkainen lentävä kaveri, mikä lentää meidän kanssa. Tällainen aina tällaisissa peleissä. Se pisti taskuun ne, tää kissa, ne avaimet. Ei jaksa kävellä, mä pysty. Mä en pysty. Okei, nyt tää niinku vasta. Alkaa. Mä kynsin nyt vähän, odota. Koodi löytyy siis tästä huoneesta jostain, se on ottanut ihan päivässä. 3748. Tahmaamiset. Look at
Tuo tyhmä, kun olisi täytyy painaa eri näppäimistä tai endiä aina. Tää keskustelu on. Alkaisiko tässä nyt ole tää tota noin vähän niinku tutorial-osuus takana, niin mulla ei oikein meinaa, että ääni nyt kestää. Mä en nyt tiedä, koska mä pystyn tätä jatkamaan. Mulla on vähän niinku kaikki tauolla, on formulan kuvaustauolla, vuoryn kuvaustauolla, oikeastaan kaikki. Mulla on tuolla niin paljon puskurissa muutenkin videoita, ettei mulla hätää ole, mutta ääni on nyt ollut jonkun aikaa tässä pois, niin en tiedä miten ehdin näitä mitäkin jatkamaan, mutta katsotaanko tosta olo vähän kohenee, mutta tää vaikuttaa todella hauskalta, niin kun tää yllätti todella positiivisesti kaikkien muiden pelien rinnalla, mitä tässä on ylipäätänsä oikeastaan viime vuosina ilmestynyt. Mä nyt niin kuin jotain tämän tapasta täysin erilaista on kyllä kaivannut hyvin tehtynä, ja tää on kyllä just sitä. Ei voi sanoa muuta tähän kohtaan kuin, että se on morjestaan.